Hei! Tänään on 21. joulukuuta ja tänään me teemme suklaakookiepaloja. Suklaakookiepaloihin tarvitaan taloussuklaata, kaakaojauhetta, sokeria, voita, leivinjauhetta, vaniljisokeria, kananmuna ja vehnäjauhoja. Suklaa rauhitaan kärkeiksi paloiksi. Leikataan voista oikeanlainen pala ja pilkotaan se kattilaan. Lisätään sokeri. Rikotaan kananmunat, mutta ei vielä lisätä sitä. Sekoitetaan. Lisätään kananmunat kulhoon ja vatkataan. Tuolla on vehnäjauhot, kaakaojauhe, vaniljasokeri, leivinjauhe ja suklaarouhe. Nyt lisätään se tuonne. Taikina laitetaan muovikelmuun ja jääkaappiin pariksi tunniksi. Nyt tämä suklaakookiepala taikina on ollut jääkaapissa. Taikina leikataan kolmeen osaan ja niistä tehdään tankoja. Ja laitetaan uuniin 175 asteeseen 10 minuutiksi. Nyt ne ovat valmiit. Nyt nämä on viipaloitu vinoviipaleiksi. Nyt suklaakookiepalat ovat valmiit. Nähdään taas huomenna. Hei hei!